Täällä valmistaudutaan 72 tunnin paastoon, eli seuraavat 3 vuorokautta syödään, tai ei syödä mitään, vaan juodaan vaan vettä, mihin sitten lisään merisuola. Syy, minkä takia tykkään tehdä näitä paastoja, on se, että paasto aktivoi todella tehokkaasti autofagian. Ja tämä autofagia on kehon oma puhdistusjärjestelmä, mikä tarkoittaa sitä, että sitten kun sinne ei tule enää ruokaa, niin keho alkaa syömään itse itseään kirjaimellisesti. Ja se poistaa vaurioituneita soluja, kierrättää niitä, mikä tarkoittaa sitä, että se tekee hyvää vatsalle, se tekee hyvää suolistolle, se poistaa tulehdusta. Ja siitä tulee älyttömän hyvä ja kevyt olo, ja sitä kyllä odotan. Ja sitten toinen syy on henkinen puoli, eli tämä syömättömyys tekee sen, että ainakin itse pääsen aina paljon vahvemmin ja syvemmälle sinne aitoihin omiin tunnetiloihin käsiksi. Eli monesti tuo ruoka tekee vähän sen, että sitten siinä jotain vähän työnnetään sivuun, mutta sitten kun ei ole ruokaa, niin pääsee pintaa syvemmälle. Ja ainakin viime kerralla ja viimeisimmillä kerroilla niin on tullut tosi hienoja tietyllä tavalla niin kuin läpimurtoja ja päässyt vähän semmoisen niin kuin totuuden äärelle. Ja sitten on tullut myös tosi paljon semmoista niin kuin yksinkertaisen kauniita ajatuksia niin kuin kiitollisuudesta ja läsnäolosta ja tällaisista niin kuin perusasioista, mitkä siinä arjen kiireen keskellä helposti unohtuu. Mutta tämän takia paasto alkaa, kello on nyt 5, eli pari tuntia aikaa vielä syödä. Nyt ajattelin syödä, olen tänään jo vähän keventänyt ruokailua, syönyt vähemmän hiilihydraatteja ja nyt syön vielä vähän hirvenlihaa ja avokadoa ja siitä sitten laskeudutaan 3 vuorokauden paastomatkalle. Pysy kanavalla ja seuraa, miten matka etenee.